No niin, tervetuloa. Tänään olisi tarkoituksena niinku kokeilla tällaista Steamin alennuksesta löydettyä peliä, jonka periaatteessa olla siis niin kuin pokeria, mutta vähän sanotaanko venyvimmillä säännöillä. Mä en ole tätä avannut sen enempää. No niin. Kyllä mä melkein noihin sen käytän. Niin sitten voidaan koittaa ottaa risteistä jotain suoraa tai mikähän niitten korrekti nimi nyt onkaan tässäkään pelissä. Eikö hetki, siinä on viisi ristiä suoraan. Niin flashi se on. Joo, katsotaan. Ei. Niin ja jokaisesta jäljellä olevasta. Joo. Flash. Eikö se ole se, mitä me yritetään tässä muutenkin pelata? Joo. Se päivittäisi sitä 3 leveliä. Mitähän se tarkoittaa? Niin, että se on nyt tällä hetkellä ylivoimaisesti järkevin käyttää. Ai niin, näitä ei voi valita kuin 5 kerralla. No siinä olisi nyt se uusi hieno kiiltävä 6. Nyt olisi 4 ristiä. Ja nyt olisi se 5 taas. Loistavaa. Katsotaan varmaan tää niinku... Mikäs siinä, jos tää toimii? Ja kaikki ruudut on nyt debuffissa. No mut ne ei pitäisi vaikuttaa tähän gameplaniin, kun pelkästään ristiä halutaan pelata. Niin aivan tosta niin se on automaattisesti 800. Joo. Eiköhän tästä... Joo. Hyvin pärjätään vielä. Mitä on Celestial Packissa? Siellä on Full House, Straight Flush, Four of a Kind. Niin tällä saa näitä päivitettyä. Joo. Mut tää mua kiinnostaa, että mitä tarkoittaa Spectral. Joo. Olisiko ristiä? Hertogin kelpaa. Koska nyt mulla pitäisi olla enemmän herttaa kuin mitään muuta. Eiku herttaa just mä haluun pitää kädessä. Loppuja voi diskardata. Tää ei taida antaa mitään. 1 flashi. Siihen ei välttämättä riitti. Eipä mitään. Kaikissa hertoissa on tällä kertaa tuo debuffi. Pitäisi olla ihan terve määrä noita ristejä, jotka voi kaikki pelata kerralla ja sit katsoo, että niin pelataan vaan tää ja otetaan toi 1+3. Sieltä ei tullutkaan vielä. Kappas. No, otetaan heijät pois. Ja vielä heijät pois. Ja vielä heijät pois. Ja sieltä tuli hertta flashi. Hyvin selvitään, ei tässä mitään.
No kun ottaa huomioon, että herttoja tässä yritetään pelata aika pitkälti, niin toihan näyttää ihan hyvältä. No mutta tämähän antaa... Kyllähän toi on meidän buildille kannattava. Pelataan se nyt pois alta, kun 7500 on kuitenkin aika paljon. Ei mitään, unohtakaa. Eihän meillä ole vielä mitään hätää näitten kanssa. Toi näyttää kyllä hyvältä. Cards drawn face down after each hand played. Eli tohon tarvis päästä niinku yhdellä. Eikä se on muuta kuin discardataan hyvin aggressiivisesti sitten, että saatais mahdollisimman iso hertta flashi. Niin, discardin jälkeen kaikki on fine. Joo, kyllähän me sitten pärjätään, ei tässä. Ei, mulla ei ole discardeja enää jäljellä. Se on ongelma. Tää taisi loppua tähän. Joo. Mitä tarkoittaa -1 hand every round? Mutta toisaalta toi, että se on foili, pistää siihen sen 50 jo. Hand played without a scoring face card. Nyt siinä on 3 pataa. 4 pataa. Viisi pataa. Sieltä limangi. Ei kun hetkinen, mitä vittua se riitti. Kappas. Tosta pitäisi tulla ihan hyviä pisteitä jo. Juu. Niinhän sieltä tuli. Discardaa 2 random korttia per käsi, mutta 1600 tarkoittaa, että emme tarvita kuin 1 käsi ideaalitilanteessa. Valitettavasti aina ei ole ideaalitilanne. Mut sillä ei ole mitään väliä, onko ideaalitilanne vai ei, jos on vaan ihan hyvä. No niin. Mutta riittääkö tämä? Eiköhän se riitä. Ei se riittänyt. Joo. Toi on nyt toistaiseksi ihan hyvä. Tehdään hänestä wildcardi, koska se on ihan hyvä. Suoraan sanottuna. Sitten pitäisi 10 000 saada. Mutta eihän sen itse asiassa pitäisi olla edes niin hankalaa. No otetaan se nyt kun se on ilmanen, mutta se muuttuu hertaksi, kato. Se muuttuu hertaksi, kato. Ei kun hetkinen. Ei sillä ole mitään väliä, hei. Yksittäiset kortit maksaa jo noin paljon itelle. Noniin, toi on parempi.
toi vois antaa rahaa. Otetaan rahaa. Niin sit tää tulee maksaa 5 rahaa. Mutta onneksi vaan 5. Mitä? Aivan. Niin, mutta itse asiassa. Niinhän mä tässä taisin sanoa, että toi on illan viimeinen runistriimissä nyt ainakin. Mut joo. Se oli varmaan ainakin mun osalta ilta tässä.